Kuuma ilmapallo on pikkusen merihärässä. Meinaa tehdä pakkolaskua. Ei se ollut. En mä usko, mä luulin itsekin, mutta se näytti siltä, että se teki jotain matkalentoa vai, että se jotain tämmöistä se käy katsomaan sen porukkaa. Ottiko se mukaan sitten jotakin? Ei, mutta tuossa on niiden kilkkeet. Ai niiden kärry on tossa. Joo, ei vai haiko ne kaasua tosta lisää, kato, kun sehän voi ilmasta tankata tohon noin, kun se pysähtyy vaan, niin ottaa kaasupullon uuden. Vetääkö ne letkun? Ne vaihtaa sen pullon siellä vaan. Veli on ollut tällaisen. Joo. Tää on muuskin ihan kivasti lentelee. Se oli hauskan näköinen, kun mä käyn tajunnut, että otan kameran, kun se oli tässä äsken. Niin mieti, kun rekkakin ajoi tästä ohi, niin se on hauska.